Seppo Lehto tarkastelee ritarin ryyppyä. Kuten huomaatte, som du ser, där är Hakenkreuz. Vad det menar, den här är för Marsalkka Mannerheims, för Marsalkka Mannerheim minne. Den här tämä pullo on omistettu maamme 199 Mannerheim-ristin ritaria kaikkien Suomen itsenäisyyden puolesta taisteleiden kunniaksi. Seppo Lehto ottaa tömpsyt yli 3 viikkoa kestäneen keuhkoputken tulehduksen kunniaksi ja Marskin kunniaksi, talvi- ja jatkosodan sankareiden kunniaksi. Ottakaa tekin kunnon hakaristipullosta tömpsyt. Raitismies ei yleensä juo, mutta kun mikään lääke ei tunnu tehoavan ja ääni katoaa. When you have taken 2 different medicines and they haven't affected enough, then we have to try Marskin ryyppy, ritarin ryyppy. Oikein hyvää valkoista risteilyä, Viking Line. Katsotaan, mitenkä tulevaisuuden Suomi lepää ja tarjoaako joku muu Marskin muistoa kunnioittavalle ihmisoikeudet kuin Suomi. Vi ser offerdet den andra staten mänskliga rättigheter för Seppo Lehto. Tack så mycket. Farväl Finland.